Terve. Heikki Vilja, olen minä ja tämä on Vitsit sikseen podcast ja tänään meillä on vieraana stand-up-koomikko Helena Pöllönen. Helena, tervetuloa. No niin, terve Heikki. Kiitos. Tämä mun mielestä ikinä ei mene vanhaksi tämä Helena. Ei mene. On tietyt koomikot, jotka minua tällä tavalla kutsuu ja se linkittyy johonkin vitsiin. Niin se, että ei anneta sen kuolla. Se aiheuttaa minusta monenlaisia tunteita. Minusta on hienoa, että niinku, joku 10 vuotta vanha vitsi. Siitä aina jaksaa. Helena. Joo, se on. Mutta se on sama. Kaikki tekee musta imitaatio ja on silleen. Ja sitten kun saa vaimo hiljaiseksi, niin lapset aloittaa. Heikki Vilja! Tarkoititko tätä? Kyllä. En mä kuulosta tuolla. Ei. Kyllä kuulosta. Mitä kuuluu? Puhu vaan. Niin, että vähän innokkaammalta kuulostat sitten. Vielä niin, innokkaammalta. Vielä innokkaammalta. Mutta se on hauska, koska nythän sitten se nähdään livenä, koska nyt kun tämä tulee ulos, niin meillä on just ollut live podcast. Se meni tosi hyvin. Tai sitten leikataan tämä kohta pois ja sanotaan, se meni huonosti. Ei tiedä kumpi. Mä uskon, että se, kun aina sanotaan, että lopputulos alkaa hoolla, että se on mennyt hyvin tai huonosti, niin mä uskon, että se on se ensimmäinen. Niin. Tai molemmat yhdessä niin hyvin huonosti. Ei, hyvin huonosti. Ei, mä en usko siihen, mä luotan. Ja sitten jää se kolmas häpeä. Niin, sekin vielä. Mä oon kovaa luottoa, että sä oot tehnyt näitä jaksoja vaikka kuinka monta. Oon muuten ikinä livenä, että saa nähdä, mitä siitä tulee. Ja sitten mun vieraat on ihan paskoja. Mutta eihän näitä alkuvuottoja ole kukuus spiikkaa. Niin, ei mun mielestä se lähti ihan hyvin liikkeelle. Aika hankala sanoa, että mikä on tämä podcastin nimi, kuka minä olen ja kuka on vieras. Ja silti 6 ottoa. Joo. Terve, mä olen Helena. No niin, hei. Hei, mitä kuuluu? Sitä olin kysymässä. Kiitos, hyvä. Tämä on maailman tylsimpää puheenaiheeseen, mutta tälleen sää, että on tämmöinen niin never ending kesä, vaikka tämä on nyt pyörähtänyt syyskaudelle. Ja ollut ihan oikein kivoja klubeja mä teen esiintymisen lisäksi vähän noita tuotantohommia. Nyt mainitaan heti tähän All Female Panelin tämä koomikkokollektiivi, joka silleen niin työllistää myös sen puitteissa. Niin sitten on ollut vähän foodista. Mä aloitin taas tuossa alkukesästä pelaa niin vitosdivaria, niin se on ollut superkivaa. En ole vielä loukkaantunut ja muuta kuin henkisesti, kun ei ole oikein lähtenyt. En ole tehnyt yhtään maalia, vaikka mä oon kärki. Okay. Niin, ei kun mä tähän yhden on. Laitetaan siihen 0 perään, niin tuntuu paremmalta. Joo niin, että meillä on vielä muutama peli jäljellä ja siis semmoista niin kuin. Missä jengissä sä pelaat? Se on semmoinen kuin HPS, eli Helsingin palloseuran, se on FC Reva. Okay. Ja se, siis se tulee siitä, että se on revähdysvaara. Joo, nimenomaan, ja sitä ei ole sulle vielä tapahtunut. Joo, mutta mun pää oli silleen, kun mä liityin tuohon porukkaan, niin että vitsi, räjähdysvaara. Että tämä on niinku, mä tunnen tämän, että joo, että mä löydän vielä sen mun 20-kymppisen futaarin sisältä, niin se olikin sitten revähdysvaara ja tämmöinen. Niin, yleensä räjähdysvaara olisi räve. Niin, niin olisi, joo, se olisi erinäköinen juttu se. Mutta se on myös hyvin, että sä oot tehnyt yhden maalin ja sitten muistanut sitä, että varmaan ollut ikimuisto. On ollut, mutta siis silleen, että musta on sen verran koirageeniä, että mä oon fiiliksissä, jos mä vaan saan juosta niinku pallon perässä ja näin poispäin. No joo, onhan se kivaa. Joo, niin siinä varmaan silleen niin kuin kuulumisia, että Mutta onko sinulla sitten joku futistausta niin kuin pidemmän aikaa? Tai siis, että oletko pelannut joskus aikoinaan? On jonkun verran. Niin kuin mä pelasin Varkaudessa ja sitten se oli niin kuin lukioaikaa. Ja ennen sitä mä olin pelannut sitten, mä oon Juvalta kotoisin, kaikilla meillä on synkkä menneisyys, niin, siellä pelasin. Mutta se on sen verran pieni paikkakunta, että mä pelasin vaan poikien kanssa ja sitten kun tuli ikää lisää, niin sit piti vaihtaa pesäpalloa, että. Että se ei ollut enää silleen niin kuin niin, että tytöt ei saa pelata futista kuin tiettyyn ikään ja tai niin kuin silleen, että ehkä silleen niin kuin sekaan joukkueena tai silleen, että ehkä koin itse vähän jotain ulkopuolisuutta, oli ehkä parempi vaihtaa. Ja sitten opiskeluaikaa Jyväskylässä pelasin ja sitten mä oon pelannut vähän semmoista höntsäfutsaalia ja tälleen, mutta toi oli niin kuin pitkästä aikaa niin kuin isolla kentällä. Oletko silloin pelaa, kun oli se Helsingin Comedy Festival, se futismatsi? Ei, kato, en mä ollut vielä tolleen niin kuin iso niin kuin sinä, että mä oon vaan bändärinä ollut ja katsonut niin kuin silleen, voiko tuo näyttää kivalta. Se meni tosi huonosti, se me ei osattu yhtään futista. Sen takia mulla tuli mieleen, että olisi ollut hyvä, että joku olisi osannut. Haapala Antti osasi niin kuin vähän ja joku veli Matti Puumala, mutta sitten kaikki muut. Mä muistan, että Weissmaa, jolla on kaikista paras
kunto tietysti. Joo, joo, saatana suunnistaja. Niin aina lähetettiin se juokseen, kun se on vielä pitkä, mutta kun ei se osannut sille pallolta ja mitään. Joo. Ei me. Mutta se voisi olla Suofudiksessa hyvä. Siis, mä oon muutamia kertoja käynyt siellä ja sitten mä oon niin ärsyttää sille, että suunnistajat, ne pärjäs kaikista parhaiten, kun ne saakeli juoksee siellä pskassa mättäällä ja se, ne vaan niin kuin säheltää sen pallon kanssa ja sitten niin ei futareilla ollut samanlaista kuntoa ja kroppaa ja sykekelloja. Sehän se ratkaisee. Se ratkaisee. Mulla on sykekello, ei se silti auta tuolla. Joo, joo. Mutta Mikko auttaisi myös se, että kun muutuu pois kaulaan, niin hän olisi vasta nilkka kastunut. Että se on, joo, se on. Kun se on 6 metriä, ei paina mitään. Mutta sä sanoit ton, just sä oot Jumalta kotossa. Hän on kotos. Oman purjeveneensä. Se masto. Hän on oman purjeveneensä vanki. Mm. Se on. Millaista oli Juvalla lapsena? Oikein mukavaa varmaan niin kuin tiettyä ikää asti silleen, että pienellä paikkakunnalla niin on saanut harrastaa ja on ollut niin kuin helppoa niin kuin, sanotaan niin kuin välimatkat, että nykyään kun asustaa Helsingissä ja silleen niin kuin voi olla jonnekin harrastukseen niin kuin 50 minuuttia, jos menee julkisilla tai näin poispäin, niin siis niin, silleen kivaa, tosi kivaa silleen, mä oon opettajaperheen lapsi ja tämmöinen helkkarin pienellä paikkakunnalla, niin oon siis ollut silleen niin kuin silmätikkuna siellä aavistuksen. Oliko sulla silleen, että sä kävit kouluun, missä sun vanhemmat oli? Totta kai. Ui kauheita. Totta kai, mitä sun vanhemmat opettivat? Mun äiti on erityisopettaja, silleen en ollut hänen opissa ja sitten mun isä on ollut nykyinen yläkoulu, silloinen yläaste, niin matikka, fysiikka, kemia ja pysynyt helvetin kaukana niistä aineista sitten. Niin, se ei pereytynyt sitten. Ei, musta tuli niinku ihan vimpan päälle humanisti sitten. Ja että se on niinku jännä yhtälö, pienet paikkakunnat. Niinku juorut kiertää ja sitten se on sellaista niinku. No kun mä yritän miettiä Juvaa. Mä nyt, siis ABC? Juvan ABC on hyvin tuttu ja eikö sitä vastapäät ollut se Ano Turtiaisen grilli? Onko se Juva? Se joku viikinki grilli. Joku semmoinen outo, semmoinen ympyrä. Onkohan se tullut silleen niin myöhemmin? Siis, niin kuin. No siis varmaan joo, mutta se oli jonkun aikaa siinä. Mun mielestä sekin on mennyt konkkaan, mutta mä muistan vaan, että joku koomikokollega oli silleen, että se oli pitkä mennyt ostaa siitä jotain, ollut ihan jotenkin tyytyväisesti tajunnut, kenen se on. Okei. Okay. Mulla on niin kuin harvoin on semmoisia krokotiilin kyyneliä vieretän, mutta ehkä tämän kohdalla. Joo. Joo. Joo, joo, joo. Juva. Joo. Se on hyvä. No oliko sulla sitten, sä tiesit, että sulle tuu fysiikka, kemia siihen ja sitten jalkapallokaan ei onnistu, kun pitää vaihtaa pesäpalloon. Niin oliko sulla jotain niin kuin lapsena, mihin sä tähtäsit? Niin kuin, mikä oli sun niin kuin unelma-ammatti tai joku? Siis mä mietin pitkään niin liikunnanopettajan duunia. Okay. Ja silleen, että se on ilmeisesti opettaja vanhempien lasten kirous, että hyvin niin. Monesta tai isolla prosentilla tulee sitten opettajia ja mutta sitten mä hylkäsin sen homman ihan totaalisesti, kun sitten mä rupesin katsoa sitä. Yritin katsoa vähän silleen niin kuin objektiivisesti, että se ei tarkoita sitä, että itse pääsee niin kuin vaan pelailemaan, vaan siellä on sitä kasvatushommaa. Ja sitten niin kuin yläasteella jotenkin silleen, että miten niin kuin motivoida sellaisia tyyppejä liikkumaan, joita ei niin kuin kiinnosta millään tavalla. Ja sitten joku uintikerrat on niin kuin silleen, että jos pitäisi, niin kuin, anteeksi, mutta mä sanon tämän tosi suoraan, että ruveta pitää niin kuin mimmien menkkakalenteria. Kyllä sinä nyt rupeat menemään jo sinne uimaan ja muuta. Niin mä hylkäsin sen ja sitten mä mietin jotain muuta opettajahommaa, mutta sitten mä tein jonkun verran sijaisuuksia alakoulussa ja totesin, että vaikka kuinka mä rakastan puhua ja omaa ääntäni, mutta mä en kuitenkaan jaksa 7 kertaa sanoa sitä samaa asiaa. Ei, ja kun ei kuule sitä omaa ääntään, se on kans toinen. totta toikin. Mutta se on jännä, mä tein niitä sijaisuuksia kanssa joskus aikoina, niin vanhempana just oli alakoulu ja yläkoulu ja mä muistan aina sen vaan, niin kuin, että sitten kun se meni siihen, että aamulla soitetaan, että ei pääsisikö tulemaan, niin sitten en. Joo. En mä jaksa lähteä mihinkään. Joo. Niin kuin. Mut sähän oot lasketteluope. Joo, sitä mä oon. Et onhan se niinku liikunnanope. No joo, se on tavallaan, mutta se on täysin niinku silleen kermat päältä. Ai jaa. Joo, se on niinku silleen, että välillä voi olla semmoisia niinku vähän haastavampia niinku tapauksia. Ne ehkä liittyy siihen, että lapsella ei ole itse ollut sitä halua tulla niin. tunnille. Ja sitten, että siellä voi olla vähän vanhempien painostusta ja sillä lailla, että on niin kuin sanottu, että tunti pitää vetää loppuun, vaikka olisi minkälaista, niin sitten, että sellaiset lapset ja aikuiset ja sitten on ollut niin kuin ihan niin kuin vanhemman ikäluokankin ihmisiä, niin jos siellä on sisäinen motivaatio, niin sehän on ihan mahtava yhtälö. Ja ihmiset on monesti lomalla ja niillä on hyvä meininki ja sitten siellä voi kertoa niin kuin samoja vitsejä, mitä on niin kuin 10 vuoden aikana keksinyt. Se on vähän semmoista fiiliksen luomista, mutta totta kai se myöskin se taito ja yritän
kuunnella aina, että mikä se on se oppilaan ja asiakkaan tahtotila siihen, että mitä ne hakee sieltä. Että mä oon ollut niin kuin esimerkiksi Tahkolla opettamassa, niin sitten siellä tuli yksi semmoinen nuorehko nainen, joku 20 jotain, niin mä kysyin, että joo, mitä sun tavoite tai mitä sä haluaisit? Mä haluaisin pystyä päästä hissillä tuonne pehkupaariin afterskiin. Mä olin silleen, että asia kunnossa, että mä opetan sulle hissin käytön, mutta sä tuut sieltä taksilla alas. Koska se oli siellä niin kuin rinteen huikulla. Joo, pehkupaari on tuttu. Joo, tai siis joo. Jotenkin ollut Tahkolla keikalla, niin kaikki puhuu pehkupaarista. Joo, se on. Pitää niin kuin laittaa settiin. Joo, kyllä. Joo, se on tärkeä mainita. Mutta joo, mä olin 22, kun mä aloitin. Ja nyt mä oon Sä oot sitten ollut ihan hirveän hyvä laskea. No joo, aloitin. Kiitos Juvan Hasamäen. Mä oon 4-vuotias. Okay. Mä oon aloittanut sen, että on, niinku, se on ollut silleen, niinku, harrastuksena lapsesta asti, mutta mä en ole koskaan kilpailu. Ja sitten mä aloitin lumilautailemaan, olinko mä 8 vanhana tai jotain. Ja... Niin just. Mutta sitten silleen, että kyllä mä niinku, noilla kursseilla, niin mä oon ollut... Niinku, taitotason oli huono ja mä oon joutunut niin kuin opettelemaan sen niin kuin, nyt jo niin kuin, tämmönen perus suksi, tämmöiset niin kuin karverit, mutta silloin kun mä oon laskenut, niin ne on ollut semmoiset sukkapuikot, niin. Että se tekniikka on muuttunut, niin kyllä mä niin oikeasti tamppasin siellä rinteessä ja höyläsin silleen, että mä saan niin kuin polvet ja kulmat ja nilkat. Ja, että silleen, että mä oon niin kuin aika paljon kurssittautunut myöskin. Mutta että kyllä musta on tullut ihan hyvä. No kun ihan mä muistan, kun oliko se Saana vai kuka kertoi, että sun kanssa lasket, että se on ihanaa, kun sä lasket väärinpäin ja silleen ohjaat. Joo, kyllä. Että voi mennä, että toinen laskee alaspäin, niin selkä menosuuntaan. Joo, niin sanotusti, se on tosi hyvä opetustekniikka silleen, että sä pystyt näkemään asiakkaan ja jos pitää niinku rauhoitella. Ja enkä sano sitä, että Saana nyt olisi erityisesti pitänyt rauhoitella, mutta... Saana kuuluu ehkä niihin, jotka tulee pehkupäristä taksilaan. Joo, no se oli Saanalla silloin semmoinen niinku, taas semmoinen alkoholiton kausi. Ne on harvassa. Niitä on. Kauhean, mikä podcast. Meillä aina on. Näet. Mutta pakko sanoa, siis tuossa laskettelusta sen verran, että mä laskin silloin joskus... 90-luvulla. Sitten muistan, että viimeisen kertaa mä olin niin kuin vuosituhannen vaihteessa. Sitten mä kokeilin pari kertaa lumilautaa vielä, mutta sitten mä tajusin, että se sattuu niin hirveästi, kun kaatuu. Tiedätkö, kun just semmoinen vielä hölmö, että tämähän sujuu hyvin. Ja nyt tämä sujuu, mä menen vähän kovempaan, niin se on aina se virhe. Tiedätkö, että sitten se sattuu. Mutta sitten mulla oli pitkään niin kuin varmaan 15 vuoden tauko ennen kuin mä rupesin käymään noin Lapin keikoilla. Joo. Ja sitten yhtäkkiä nyt mennään ja sitten sä meet vähän silleen vielä krapulassa sinne rinteeseen ja tajut yhtäkkiä, että onkin ihan erilaista kuin onkin 20 vuotta lisää ikää. Joo. Se on kyllä aika hurjaa. Nyt mä en enää oikein edes uskalla. Tai siis jonkun verran laskin. Nyt mä olin Rukalla viime talvena, niin mä huomasin, että mä vaan niin kuin enää, niin kuin, että ne mäet, missä mä tykkäsin laskea, oli sitten loppujen lopuksi aika tylsiä. Ja sitten ne liian jyrkät oli taas silleen, että en mä nyt lähde tuonne auraamaan vaan. Niin vähän epämukavuusalueen siellä. Joo, että ei se niin kuin. Soitetaanko Lapin tuottaja Näsmanille, että laittaisi meidät niin, samalle sit keikalle, voit, niin sitten mä voisin jotain. Joo, en mä sitä, että mun pitää päästä peruuttaa sun eilä laskemaan. Kyllä se varmaan on. Ei silleen, mutta et jotain vinkkejä ehkä olisi sitten. Niin, se olisi hienoa. Joo, mutta mut siis mä oon huomannut siis, että koomikot on hirveän hyvin laskea. Aika moni on. Mä en niin joo, ymmärrä. Joo, niin kuin toi... Freddy nyt on ihan... Ja sitten Miksuhan sillä hän on. No Miksuhan on kilpailuja. Ja Inka ja sitten Johannakin on aloittanut niin kuin aikuisia. Mutta Johanna oli vasta sille, että Kämäräinen opetti sitä aikoinaan. Joo. Muistan sen. Mutta sitten on noin esimerkiksi siis mulla oli käsittämätön, että joskus Haapala ja Tuominen ja Anders, kaikki ne ihan sika hyvin. Joo. Niin kuin laskee, että en mä tiedä, kai ne on vaan sitten käynyt. Mä en ole koskaan nähnyt, mä oon silleen, ai on vai? Niin, no ei ne nyt tommosia, ei ne nyt ehkä takaperin mene sinne. Muhun verrattuna kaikki tavallaan, jotka menee niin kuin eteenpäin. On joo. Mutta joo, se oli hyvä laskettelukeskustelu. Kiitos siitä. Kiitos. Puheviestintää sä opiskelit sitten lopulta. Joo. Löysin ystäväni suosittelemana tämmöisen pääaineen Jyväskylän yliopistossa, jossa ei tarvitse hirveästi lukea noita pääsykoekirjoja. Okei, okay. Puhumalla sitten, sisään. Joo, mutta ei ulos. Tästä on mulla läppäkin lavalla. Niin se oli tosi, tosi kiva. Sinne mentiin. Niin missä se oli? Jyväskylässä, joo. Ja puhe ja sitten jotain analyysiä jostain ryhmäviestintätilanteesta ja jotain tämmöistä. Ja sitten siinä oli niinku haastattelu, siellä oli niinku tiukimmat proffat. Musta tuntuu, että se oli semmoinen hyvä poliisi, paha poliisi. Joo, niin se kuuluu niihin varmaan. Ne oli tiedätkö, semmoinen bad bitch meiningille. Sitten oli, niinku, mä muistin, mä asuin silloin Varkaudessa ja sitten se
sitten se kotia ajo matka, kun mä mietin, että mikä on niin kuin mun viimeiset sanat, mitä mä oon sanonut siinä haastattelussa. Ja sitten se oli niin kuin se, vielä se paha poliisi, se oli, että Helena, että miksi sut pitäisi valita tänne. Niin mä oon silleen, että mä oon läsnä. Sitten mä oon ollut koko matka, mä ajoin sen Jyväskylä, mä oon läsnä. Ja siis niin kuin katson itseäni vihaten peruutuspeilistä aina välillä. Ja mä oon, vitu idiootti ja blablabla. Mutta mä pääsin. Niin. Mutta mä en aina ollut läsnä sen luennon. Mutta toi on paljon parempi. Mä muistan, mä olin aikoina Stadionlehan ja sitten oli myös hyvä poliisi ja paha poliisi siinä, jotka haastatteli mua. Ja sitten ne kysyivät, että no miten sä lähtisit liikkeelle, jos sä lähtisit vetämään teatteriryhmää yksinhuoltaja äideille Kontulaan? Sitten mä keksin, mä olin metrolla. Sitten mä muistan, kun se katto, molemmat kattoivat. Kirjoitti. Mutta pääsin kanssa, en tiedä, ehkä se oli se. Joo, erottu. Joo, joo. Olisi pitänyt sanoa, olisi mä sanonut, mä oon läsnä. Joo. Se olisi ollut tosi huono. Koetko sä puheenviestintä? Siis jos sä oot vielä Jyväskylässä opiskellut, niin törmätkö sä siellä stand-upia ollenkaan? Joo, siellä mä niinku löysin sen. Mun sisko, niin se oli asunut Jyväskylässä pari vuotta niinku aikaisemmin. Ja sitten se oli silleen, että hellu, että mennään katsoa tämmöinen. Ja se oli niinku alipaineessa, tämä legendaarinen stand-up-klubi, niin että mennään katsoa tänne. Mikä niin, vuosi silloin? Milloin sä opiskelit? Siis ihan vaan tälle aikana päässä. Mä oon aloittanut 2006. Opiskelut. 2006, niin, että se on ollut sitä, joo. Ja 2016 sitten gradu ulos ja maisterinpaperit. Niin, siinä, se on ihan meni, hyvä. Se oli niin kuin, se on Ei se nykyhallitukselle kelpaa, mutta ei, ihan hyvä meille. Ei, mutta siihen tuli stand-upin muun muassa mukaan sitten siihen väliin, niin se on ollut 2006, kun mä oon nähnyt stand-upia eka kerran ja mä olin ihan myyty. Mä olin silleen, että mikä juttu tää on, mikä laji tää on ja sitten mä muistatko, ketä siellä oli? Muistan. Siellä on ollut Mikko Vaismaa ja Marko Kemäräinen. No niin. Ja muistan niin kuin läpäänkin, mutta siis silleen, että mulla on sekoittunut päässä, että kumman läppä se on ollut, mikä on ollut sitten niin se liittyy silleen, että pesukoneeseen, jossa on niin kuin etulasi, jos sinne laittaa, tai se on ollut niin kuin, se on varmaan ollut siis Vaismaan läppä. Nyt mä poltan hänen 10 on aikakin, sitten on 20 vuotta aikaa, että voit polttaa. Mutta tämä on niin kuin kunnia-asia, niin siis silleen, että noi lestadiolaiset ei saa katsoa telkkaria, niin voiko ne niin viihdyttää itseänsä katsomalla pesukonetta, jos ne laittaa sinne kumpparit, niin onko se sitten silleen kinkii, että mitä ne katsoo, jos siitä lasin läpi on. Niin se oli joku tämmöinen se läppä, niin sitten mä olin silleen, että okei, tämä on niin hauskaa. Sitten Ilokivi ja Ismo ja ketä kaikkea siellä sitten vieraili. Sitten mä huomasin jossain vaiheessa, kun mä istuin siellä yleisössä, että mä rupesin miettimään niin kuin niitä läppiä. Toki nautin yleisön jäsenenä olemisesta, mutta että mä rupesin miettimään sitä, että minne suuntaan tämä läppä oikein menossa ja jotain niin kuin pantseja. Tai en mä edes tiennyt, mitä pantsi tarkoittaa silloin tai muuta. Ja sieltä sitten. Tuntuuko se sulta, että se näytti helpolta? Mä oon miettinyt, että se on, kun sä näit ekan kerran stand-upia. Niin tuntuuko se silleen, että varsinkin jos siellä on ollut Vaismaa ja Kämäränä, jotka oli varmaan jo siinkin vaiheessa tosi hyviä, niin tuntuuko se silleen, että tämä on niin kuin aika helppo laji? En silloin vielä ajatellut. Siis mä vaan ajatellut mitään muuta kuin toi on siistiä. Mä en ruvennut niin kuin arvioimaan, mutta sitten niin kuin pari vuotta myöhemmin oli niin kuin silleen, mä rupesin niin kuin katsoa stand-upia niin kuin YouTubesta ja näin. Ja sitten mun katsoi Jim Carrey, niin mä olin, että nyt tämä näyttää helpolta. Et silloin oli niinku jotenkin niinku kasvanut itseluottamus. Ja mä en ollut vielä tehnyt niinku. Mä pystyn tähän. Joo, mä oon niinku silleen, se on mun lapsuuden tämmöisiä komedia leffaideoleita Silloin uskomaton, kun se tekee niitä imitointeja ja muita. Siis, se, niin kuin silloin joku se siinä setupiskin sanoi, että mä en vaan imitoin, vaan muutun heiksi. Sitten olet yhtäkkiä, mitä helvettiä, että sehän muuttuu niin kuin ihan erinäköiseksi. Niin kuin, että hän on se tyyppi. Niin hyvä, että sä sellaisia katsoit heti etukäteen, sille, että kyllä mä tuohon pystyn. Silleen. Mut mulla oli ihan sama, mä katsoin Robbie Williamsia. Ja oli jotenkin silleen, että tolleen mäkin katson vauhdilla meen ja jotenkin. Ja sitten tiedätkö se joku ekalla keikalla, tai en mä oikein itsekään pysy mukana tässä. Hän ei muuttunutkaan häneksi. Jotenkin. Miten se ei tule nyt niin luonnostaan tämä nopeus? Joo, kyllä vähän ehkä vastaavaa olen itsekin sitten kokenut, mutta joo. No, mun tuli vaan mieleen, mun oli täällä, sulla on lavalla se tarina Miss Pieksämäestä. Onko sä oikeasti Miss Pieksämäkin? En, mä oon toinen perintöprinsessa. Sä oot toinen perintöprinsessa.
Milloin tähän voi editoida semmoiset niin joko boo tai cheers upload. Ei, kun me ollaan vaan cheers. Toinenkin perintöprinsessa on hyvä. Pieksämällä on kuitenkin joo, ainakin neljä ihmistä. Joo, siis se on niin tullut mun stand-upi kavalkaadi ihan tälleen niin pari vuotta sitten, joo. Mutta siis mä oon ollut silloin 18 ja se on niin kuin, se on hito outoa. Se on todella, todella outoa siis mä olin silloin lukioaikaa töissä Varkauden Arnold Donaldsissa ja sitten tämmöinen missimamma tuli niin kuin pyörähtää siihen. Sitten mä katsoin, että nyt ei ole niin kuin oikein yhtälö, että ton näköinen daami tulee jotain donitseja tänne kattelemaan, että nyt on aika piukkaa pöksyä ja niin kuin on paljon lakkaa tukassa ja meikkiä ja näin poispäin. Ja sitten siinä vaiheessa olisi pitänyt hälytyskellojen niin kuin jotenkin soida, kun se tulee tilaa vihreitä teetä. Ja sitten se rupeaa skannaamaan mulle niin kuin silleen päästä varpaisiin. Ja sitten mä olin silleen, että ei jumalista, onko sulla vetskariauto kaukui vai mitään tämmöistä. Ja sitten se oli silleen, että ootko koskaan miettinyt lähteä niin kuin missikisoihin. Ja sitten minä, jolla on niin kuin juvatausta, jossa mun paras ystävä Simo, niin me ollaan ajettu jollain peltoautoilla ja alaikäisenä mopoilla. Ja mä oon pelannut fudista ja snoukannut. Ja sitten silleen, että niin ei ole ollut niin kuin semmoinen ensimmäinen asia niin kuin tullut mieleen. Mutta silleen ehkä vähän yllytyshullu ja lisäksi myös semmoista, että mä oon jollain tavalla niin kuin kokeinen vähän silleen, että mä oon liian poikamainen tai jotain semmoista. Niin mä olin silleen, että jumalista, no lähdetään nyt Eino Makuseen eteen sitten, että joko kelpaa sitten. Joo, toinen perintöprinsessa tuli titteliksi ja sitten se daami kysyy, että lähdenkö seuraavalle kierrokseen, niin sitten mä en tiedä, miten sen niin kaunisti sanoin, niin en vittuussa lähde. Mutta koomikkona ja ihminen, joka kouluttaa ja puhuu häpeästä, niin nämä on niin kuin matskuu. Oliko se sitten ihan semmoinen niin kuin perinteinen missikisa, että hässäkätet siis, piti? Ne oli ennakkokarsina. Niin kuin Miss Suomi-kisaan. Okei, niin just. Ja sitten siellä, oliko siellä kaikki nämä kauheat? Näitä tyyliin miskalaa, kukka, maksalaatikko, mitäkin. Näitä samaa paskaa. Miss maksalaa? No ei se sen korkeammalla ollut, mutta Niin, mutta on se sitten silti. Oliko siellä kaikki, että piti sitten sanoa, mitä haluaisit? Joo, oli silleen. Sitten tiedätkö, me käytiin niin kuin, meillä oli siis paikallinen vaatesponsori Osmotex. Ja sieltä saatiin jotain veromoda rättiä päälle ja musta varmaan huokuu tämmöinen kiitollisuus. se oli todella sekaavaa aikaa. Sitten me käytiin vanhainkodissa morjestaan niitä vanhuksia tuomassa heille jotain iloa ja valoa. Ja kai siellä joku maailmanrauhakommenttikin on tullut kehiin ja muuta sitten. Mutta mä olin lehdistön ihannettu. No niin. Joo. Se lukeeko se CV:ssä vieläkin? Ei se lue. Että mä en ole ihan käsitellyt tätä vielä. Mutta onhan se helvetin hyvä, että on tämmöistä siis kokemua. Ajattelin, että toihan on niin kuin just, jos ajattelee, että mikä ainut, niin kuin mitä stand-up-koomikko voi tehdä, niin elää mielenkiintoista elämää. Joo. Niin sehän siis on niin kuin heti. Joo, todellakin. Et siis siitä on se vähän päälle 20 vuotta ja vähän päälle 20 kiloa sitten. Että siitä voi porukka laskea kummalla tavalla haluaa. Mutta outoa, että sä olit silloin 20 kiloa painavampi. Joo, se oli Miss Plus. Miss Maksalaatikulle. Sponsorina Arnold's Donuts. Ei kauhean. Jos mä oon punainen, niin se on tää verran. Se on tää taustakangas, kyllä joo. Okei, no mutta sit sä kiinnostuit siitä stand-upista. Mennään nyt siihen, me lähdettiin. Heikki, sä oot hauska. Helena, sit sä aloitit stand-up-komiikan. Joo. Tekee, minä vuonna sä aloitit? Siis mulla on vähän tämmönen hassu järjestelmä, koska siis mä en tiennyt, miten tää stand-up toimii ja klubit ja treeniklubit ja tämmöset. Niin sitten, että mä oon tehnyt niin kuin ensimmäisen keikkani meidän ainejärjestön pikkujouluissa. Ja sitten se meni ihan kivasti. Ja sitten seuraavana vuonna niin kuin kysyttiin, että voisinko mä tehdä uudestaan. Ja sitten ne meidän pikkujoulut oli siis samassa paikassa, missä on niin kuin tämä stand-up-klubi Ilokivi. Ja sitten siellä se ravintoloitsija oli nähnyt sen keikan ja sitten se oli niin kuin sanonut tuonne tuottajalle, Ilokivi, sinne seisomapaikkaklubin tuottajalle, että täällä on tämmöinen, että tämä on ihan hauskaa, että otat. Ja sitten mä pääsin sinne esiintyä. Ja ne meni ihan kivasti. Tuplaveto, se eka aloitus oli tosi tyhmä. Ja sitten mä skarppasin sen keikan ja sitten tajusin sille seuraavalle keikalle, että nyt ei mitään niin kuin improilla, vaan suoraan matskuun. Ja sitten mä olin Oukkana Nauranulla
Siis mä sain niinku ihan naurettavia spotteja sille joo, alkuun. Joo, suoraan hyvät. Joo, ja sitten mä kävin kuolee introssa ja siellä oli joku, mä en muista kukaan siellä sanoi, että joo, et ei enää ikinä lavalle. Ja se oli niinku mun ensimmäinen tämmönen. Okei, okay. Oliko se siis joku kollega, joka sanoi? Vai siis joku? Okei. Okay. Mä en muista kukaan siellä oli esiintymässä, mutta se meni oikeasti tosi huonosti, että just tämmönen niinku, mitä nyt ymmärtää sen, että jokainen keikka lähtee alusta. Joo. Ja siis silleen, että sitten oli vähän silleen, että no vitsi, että näähän on mennyt kivasti ja... Ja sitten sen jälkeen niin mietin, että mitä mä oikein tein. Ja sitten mä kipuunin tosi paljon siihen kanssa, että haluanko mä tehdä niin kuin stand-upia ja miten tämä homma toimii. Ja myöskin sitten se, että voisinko mä olla uskottava jossain niin kuin tuolla viestinnän puolella, että mulla on niin kuin ollut halu tehdä siellä juttuja. Niin sitten sit siinä... Niin olisiko se niin kuin ristiriidassa sitten olla viestinnän alan no siis ammattilainen ja stand-up-koulu? Mä koin sen tosi vahvasti silleen, että ihmiset tykkää laittaa lokeroihin ihmisiä, että se olisi jotenkin söis pois mun akateemista tulevaa niin. uskottavuutta. Sitten meni hetki ja sitten oli tämmöinen naamanäkkärillä stand-up-kilpailu, oliko se 2011? Joo. Sitten mä voitin sen ja sitten siitä tuli joitain tämmöisiä niinku yksityiskeikkoja aivan niinku päätön oli yksikin, että ei siinä ollut niinku mitään järkeä, ei mulla ollut niinku mitään skillsejä siihen. Ja sitten meni taas joku pari vuotta ja sitten mä tapasin Joonatan Pitkäsen ja Jaakko Suolaman, Suomalan Heikki Multasen, että silleen, että täällä on jotain. Niinku, niin sä asuit Jyväskylässä silloin. Niin, joo, että jotain joo. Niinku yhteistyötäkin niinku porukka tekee, on tämmöisiä klubeja, että minne pääsee treenaamaan. Ja sitten niin 2013 keväällä 14 syksy, niin sitten mä olin silleen, että okei, että mua kiinnostelee tämä homma paljon, että mistä vaan niin saan just treenispotteja, että kierrän ympäri Suomen ja sitten rupesi tutustua porukkaan ja sitten jotain niin tapahtui oikein, että tuli naurutasapaino ja vuoden tuli 2015. Sitten se niin sanottu panostaminen rupesi sitten näkymään. Niin mä muistan, mä tietysti tuossa nyt kertoo, että sä olit tehnyt jo paljon ennen kuin tavallaan tajus, mutta mun mielestä sä tulit hirveän nopea, niin kuin jotenkin kanssa, että niin kuin tosi, niin kuin joillekin käy, että tulee hirveän niin kuin valmiina. Tai jotenkin silleen, että yhtäkkiä onkin silleen, että osaa esiintyä, ja no totta kai kun sä olet harjoitellut missin kisoissa. Mutta niin kuin jotenkin, tiedätkö se, että... Siis mulla oli tosi outoa, kun ei saanut olla pikinit päällä. Niin, joo. Ja sitten... Ei mennä tähän. Joo. mutta niin mä muistan, että sitten jotenkin tosi nopeasti. Ja sittenhän 2015 me oltiin naurun tasapainossa jo. Joo. Ja miten se meni? Mä en muista missä kohtaa. Siis mä olin kolmas, joka tippui. Ja eli Lappeenrannasta. Joo. Ja harmitti tosi paljon, mutta siis silleen superkiva kokemus. Ja siellä niinku tutustui muun muassa Heikki Viljaan. Ja sitten niin kuin Saanaan ja sitten Fatih, Pietari, Jyvälä, Patronen, mitäs siihen vielä? Nyt täytyy sanoa, että se on Hankonen. Ja oli ja siellä oli myös David ja Mebe. Ah, juuri. Että et nyt unohda. Joo, mä jätin sokerin pohjalle. Joo, jätin juuri näin. Ei rupea nauraa. Tämä on meidän klippi. Tämä on se mainospätkä, mikä me tehdään. Nyt rupeaa tämä kolisipaita olemaan jo aika vähän liian lämmin. Mutta sinähän se lähti, siitä sä ei mennyt, siis varmaan kun hetki sä olit Villiskortissa. Joo, mä olin yhden kauden ja siis oli kivaa, mutta mulla ei niinku kirjoitustaito vielä riittänyt. Ja naurun tasapainostakin, mitä mä sain sitten palautetta. Anna Dahlman oli niinku siellä, että just silleen, että on saanut kehuja esiintymispuolesta, mutta sitten kirjoittamiseen. Joo. Niin sitten, että sit mä menin kirjoituskurssille. Okay. Sitten mä menin Iidan stand-up-kirjoituskurssille. Mä menin vähän niinku kesken siihen mukaan, mutta että sitten tavallaan niinku vitsi... Niinku, tuommoista tiivistämistä ja muusta ja näin. Mm. Sitten mä olin silleen, että tämä on hyvä muille. Joo. Mutta siis silleen, että mä niin kuin, että se ei ehkä ihan semmoiseen, niin kuin, miten oma ääni ja kerronta, niin mä oon aika semmoinen niin kuin storytelleri, mutta mä tiedän, että mun pitää tiivistää ja on niin kuin tietynlaisissa tilanteissa on hyvä, että on niin kuin napakoita juttuja myöskin. Mutta ei se kaikille sovi siis myöskään. Niin kuin, että mä oon vähän eri mieltä aina välillä kanssa, jotenkin, kun se on se tiivistä. Kyllä mä ymmärrän sen, että esimerkiksi Reijo on ihan natsi sen suhteen, mutta niin kuin, mut jotenkin se, tiedätkö, että kun sulla on vähän sama kuin mullakin, että me ollaan vähän joka puolella. Tiedätkö, tavallaan, että sit jos siitä rupeaa hirveästi niin kuin tinkiin, niin se muuttuu ihan eri, tiedätkö, tavallaan tavaksi.
tai katsot jotain Miksua, Ertovaaraa, niin et sä vois siitä niin kuin vaan, jos teet siitä yhtäkkiä semmoisen yhtä harkitsevan sanankäyttäjän kuin vaikka joku Jukka Lindström, ei se sitten vaan niin kuin tavallaan toimi. Joo, mä oon vähän silleen samaa mieltä silleen, että sieltä tulee niin kuin, että se persoona tulee jokaisella koomikolla niin kuin, tai se lavaa hahmo eri tavalla ulos ja sitten, että niin kuin, ehkä saanut viime aikoina sellaista itsevarmuutta siihen tekemiseen ja ehkä niin kuin matskukin on silleen enemmän tietyllä tavalla voi olla henkilökohtaisempaa tai silleen, että mä uskalla olla jotain mieltä. Joo. Ja joskus. Ja se, mikä se mun tyyli on, niin se on, siis mä oon semmoinen niin MC-tyyppinen. Ja toki jos tekee niin kuin pitkiä spotteja, niin se, että silloin pitää olla niin kuin napakampaa, mutta tykkään tarttua hetkeen ja olla sillä lailla niin kuin, vähän niin kuin siellä täällä. No kun, missä me oltiin kesällä keika? Mikä se oli siellä? Kemiö? Mikä se oli? Joo, Kemiö. Kemiö. Joo. Niin totta, siellä mä en ole pitkään nähnyt sua. Siis jostain syystä me on menty ristiin nyt, niin musta tuntuu, että useampi vuosi tässä. Tai sitten se oli toi korona-aika. Te olet nähnyt, niin se oli tosi hyvä. Se oli ihan sikahyvä niin kuin ilta siis kokonaisuutena osittain just johtuen, kun sä aloitit sen. Se oli tosi hyvä. Kiitos ja sinä tulit sitten ja räjäytit spotin. No ei nyt tätä. Niin kuin kehu, mikä tämä laitetaan klipiksi. Joo. Kehu Heikkiä, paras hetki, leikkaa pois, kun Heikki kehui Helenaa. Joo, no kiitos. Se oli niin kuin ihan niin kuin kiva ilta silleen, että niin kuin se yleisö on ollut hirveästi kuitenkin. Ei, mutta mun mielestä niin kuin vaikeasta lähtökohdista tekee. Niin, vaikka se tila oli hyvä, yleisö oli kiva, mutta eihän niitä kauheasti ollut. Niin, mun mielestä se oli niin kuin jotenkin. Nimet myy, joo, nimenomaan. Mutta oli huono ilma ihan täydellinen kesäpäivä. Joo, kesäpäivä kuuluu. Mutta kiitos kovasti. Kyllä se siihen, kun sanotaan, että koomikon oman tekemisen ja äänen löytämiseen menee, onko se sanottu 7 vuotta? Niin, tai varmaan. Tai joku 10 vuotta? Kyllä mulla on mennyt ainakin paljon kauemmin, mä vieläkään löytänyt mitään. No sulla löytyy tuommoinen monotoominen ääni just. Olisiko toi sun juttu? Hyvää päivää. Sitten. Niin siis joo, se kyllä vaatii tekemistä ja kiertämistä ja silleen vähän itsereflektioon. Sitten sä teit siinä Bisonin Mafiassakin jotain. Mä eikin vaan tajunnut, mikä se ohjelma on. Mä siis aina törmäsin sen, että mä näin, missä tää on. Siis ne on kaksi tuolta Punkaharjulta kotoisin olevaa niin kuin sekopäätä. Ja tämä on niin kuin kaikella rakkaudella ja kunnioituksella sanottu. Että jätkillä on ollut unelma niin kuin olla silleen niin kuin tämmöisiä vähän niin kuin extreme-henkisiä tyyppejä, jotka tekee kaikkea siistiä ja ne haluaa tehdä sketsejä. Ja. Niin sitten meillä oli niin kuin yhteisiä kavereita ja sitten me tehtiin yksi semmoinen niin kuin lyhyt elokuva, että heillä niin kuin se ansaintamallit ja se, että miten ne pyörittää niitä omia prokkikseja ja sitten ne tekee kaupallista yhteistyötä, niin se oli sitten Helkamalle sellainen. Että siinä oli ideana, että lähtee polkemaan rakkauden perässä niin Suomesta Italiaan asti. Sitten meillä oli kuvauspäivi Italiassakin. Ja sitten mä olin tämmöinen TV-manageri sitten siinä. Okay. Mutta hehän on nyt tehnyt niin kuin koko pitkää leffaa ja ne on Elisa Viihteellä ollut silleen. Niin kuin, ne on suosittuja. Niillä on aika semmoinen niin kuin vankka ja tosi uskollinen fanbase. Mutta onko se niin kuin tubessa vai? YouTubessa. Mä en osaa sanoa sitäkin. Tubessa. Joo, ne on siellä. No tämä selittää, missä mä en. Mä en jotenkin löydä mitään. Joo. Ja siis nehän teki ton Viivi Pumpasen kanssa, kai niillä on tämmönen joku missi niin, juttu. Se voi olla, joo. Mutta mä en ole tajunnut tätä aikaisemmin, mutta jätkellä selkeästi meni huonommin. Et Viivillä lähti ura rokkaamaan, niin sitten on silleen, täällä joku maksalaatikko on juo. Me tehtiin tovi ja se on, ne on niin kuin tosi kivoja tyyppejä ja niillä on niin kuin, ne on semmoisia niin kuin suuruudenhulloja ja ne on saanut paljon aikaa. Okei, siistiä. Joo, omatoimisia, omavaraisia. No mitä sitten jossain vaiheessa sä, kun mäkin olin kaikkia keikkaa, niin tähän ei sitten se startte vastaa, jos se haluaa, mutta sitten sä katosit johonkin. Joo, mulla oli semmoinen tovi, että mä en keikkailu enkä tehnyt oikeastaan paljon muutakaan. Okei, että semmoista pientä burnouttia ja aika tiukka.
tiukka masennus sitten ja siihen liittyy valtaisa häpeä myöskin sitten mukaan. Ja se on osa asia, mikä sitten kumpuaa tuonne puhujapuoliin. Mm. Mutta mä en, ei paljon niinku vitsiä lähtenyt, kun ei oikein elämäkään millään tavalla kiinnostanut. Niin. Mistä se oliko se vaan niinku burnoutin niinku joku vai joku? Joo, se on ollut niinku burnoutin yhdistelmä ja semmoinen, että niin, meni vähän liian. Sulla ei ollut taipumusta mihinkään masennukseen tai vai onko? Joo, mulla on ollut aikaisemminkin. Että niin kuin jäät kakkoseksi Miss Pieksämäessä. Joo, se oli niinku suurin. Ei johtunut kyllä niistä vanhoista Miss Pieksämäki murheista, että on niinku taipumusta siihen, että innostuu tekemään liikaa ja sitten että vähän polttaa itteensä loppuun, niin et ei se ei ollut niinku ensimmäinen kerta, että on niinku tolleen tullut. Et väsähtänyt, mutta se ei ole ollut sit semmoinen, että mikä on tälleen niinku komiikassa jo, että on päässyt tekemään niinku jo duunikseen ja muuta. Niin. Et se on niinku tosi veemäinen tilanne sillä lailla, että kun mieli kääntyy niin synkäksi ja sitten ei ole niinku uskoa oikein niinku mihinkään sitten, niin se kyllä niinku oli super mälsä vaihe, mutta että onneksi on niinku siitä sitten niinku eteenpäin ja oppinut ja niin kuin sanoin sillä lailla, että tuohon niinku häpeäpuoleen niinku ammentaa. Että. Mikä siinä sitten, mistä sä koit niin sanotusti häpeää? Epäonnistumisesta, siitä, että ei jaksanut ja ei pystynyt ja ylipäätään se, että jos on niinku mielenterveyden kanssa ongelmia, niin se on yksi tabuista ja yksi valtaisista häpeäaiheista, että mikä niin kuin, jos ajatellaan niin kuin länsimaisessa yhteiskunnassa, niin ne on vähän semmoisia, että tykätään kierrellä. Paitsi nykyään kyllä puhutaan hirveän paljon niin kuin terapioista ja porukka niin kuin shoppailee oikein, että onko niin kuin minkälaista terapiaa, missä terapiassa sä käyt ja pää. Hyvä silleen, että asioista puhutaan, mutta just semmoinen, että mikä se on se ehkä semmoinen niin kuin syvyysaste ja semmoinen suhtautuminen siihen, että esimerkiksi masennussanaa, niin sitä käytetään aika niin kuin arkikielisesti ja siis mä en millään tavalla niin kuin dumaa sitä, että toki niin kuin, että me sanotaan, että se on ihan narsisti, niin ei se välttämättä ole niin kuin narsisti, että puhekielessä. Niin kuin. Mä tykkään, että monen entiset puolet, mä tunnen monia ihmisiä, ja ne kaikki eksät on ollut narsisteja, mutta vitsi, mikä säkä käy noinkin harvinaisessa diagnoosissa. Joo, nimenomaan, siitä olin sitten, niinku, että masennuksesta sanomassa, että ettei sitä niinku vähätellä tai silleen, että se ei tule liian niinku arkiseksi. Ja että sitten oikeasti, kun puhutaan masennuksesta ja vakavasta masennuksesta, mikä itselläkin on ollut, että kun mennään semmoiselle tasolle, että kun ei elämä kiinnosta enää millään tavalla, niin sitten, että jos siihen suhtautuminen on niinku silleen, että no hei, että lähes lenkille ja nähdään vähän kavereita. Hei, no sulla olisi, miten menisikö klubille, että sulla olisi joku puuka tai joku tommoinen niinku treenijuttu, niin se, että sitten se vielä vähän niinku nakertaa enemmän sitä, että mä en niinku pysty mihinkään ja ihmiset ajattelee, että se olisi niinku, että nyt niskasta kiinni ja näin. Helena, kaikilla on huonoja päiviä. Niin, nimenomaan. Hei, kaikki meitä masentaa. Mullakin oli väärät sukat tänään. Siinä oli reikä. Työkaverit näki ne. Niin, come on. Mutta se on jännä toi. Mä mietin mielenterveys, mitä sanoit siitä, että mä oon vähän vanhempi kuin sinä, mutta mäkin muistan, eihän niistä puhuttu mitään 80-luvulla, 90-luvullakaan vielä niin kuin hirveästi. Tai aina jos joku kävi, joutui vaikka koulupsykologille, niin se oli ihan vittu, se on hullu. Joo, todellakin. Jotenkin vaikka siis nyt kun miettii, että miten niin kuin, eihän siellä vaan niin kuin käydä vähän juttelemaan. Otetaan selfieä ja postataan. Niin, mutta siis jotenkin, että, niin kuin, että mun mielestä on niin kuin aika hienoa, että se muutos on ollut sellainen. Että on, niin kuin. On, totta kai. Ja haluan tässä sinun, eikö ollut miljoona kuuntelijaa? Miljoona kuuntelijaa suurempaa, niin, jos vähemmän sen on, niin hävettää. Joo, syytäkin. Mm. Niin, en missään nimessä halua vähätellä sitä, että porukka käy niin kuin terapiassa ja silleen, että se on niin kuin merkittävää, mutta vähän niin kuin siihen, että minkä tyylisiä ne terapiat sillä lailla on ja sille, että se oikeasti niin kuin vaatii aikaa ja intensiteettiä. Ja tuohon häpeään, mitä sille, että ei niin kuin puhuttu asioista ja sille, että jos kävi koulupsykologilla, että se oli häpeä. Että mä oon niin kuin käynyt opiskeluaikaan niin kuin ensimmäisiä kertoja terapiassa ja mä muistin niin kuin
sen fiiliksen, että mä tuun, se oli kolmannessa kerroksessa, ja mä halusin yksityiselle, että mä en halunnut minnekään niin kuin yliopiston niin kuin, työterveyttä. Kyllä se ihan saatana duunia, kyllä se opiskelu niin. oli, mutta siis silleen YTHL:ään. Joo. Ja se oli niin kuin tietty kerros, että mistä niin kuin porukka tulee, niin jotenkin mä ajattelin sitä leimaa tosi vahvasti. Okay. Ja silleen, että mulla oli niin kuin hyvä sekä silleen, että sain niin kuin jeesiä porukoilta, että mä pystyin käymään jonkun ajan niin kuin yksityisellä. Niin siis se häpeä, kun mä tiesin, että seuraava asiakas tulee. Mulla on aina niin kuin huppu ja pipo niin kuin tosi syvälle, ettei niin kuin kukaan niin kuin tunnistaisi. Ja silleen, että en mä niin kuin kertonut sitä niin kuin kellekään niin kuin kavereille tai muuta, että käy silloin siellä. Ja sitten silloin niin kuin seurustelukumppani kanssa, että kyllä se oli niin kuin pitkä aika, että pystyi niin kuin sanoa ja luottaa. Niin, et sä sillekään sanonut, että sä käy. En alkuun, koska en mä nyt halunnut hullunleimaa silleen, että se lähtisi jonkun hullun kanssa seurustelemaan. Ehkä se on silleen, että en mä seurustellut sunkaan jonkun aikaa, mä tiedän, että sä oot. joo, nimenomaan. Kyllä se on niin kuin se, mä uskon, että se häpeä silloin niin esti myös sitä toipumisprosessia ja niitä asioiden käsittelyä, koska ei uskaltanut kuitenkaan niin kuin kertoa niistä syvimmistä ajatuksista ja tunteista ja siitä huonosti itsetunnosta ja muusta. Niin. No, mutta siis se on jännä. Mä itse kun on tullut aina terapiasta, kun näkee niitä siellä odotushuoneessa ja muita, niin jotenkin tulee semmoinen olo, että no hei, te olette täällä kanssa. Joo. Tiedätkö, että, tulkaa keikalle, katso. Niin, että se on vaan minä. Joo, se on. Ja nimenomaan toi häpeähän hälvenee siinä mielessä, että niinku ymmärtää sen, että ei ole niiden haasteiden kanssa ainut ja niin, silleen niin. tulee niinku nähdyksi ja hyväksytyksi. Että sitähän me pelätään hirveästi, että meidät niinku dumataan että silleen ajatellaan, että me ei olla riittäviä. Joo. Ja sitähän se monesti voi olla nimenomaan niin kuin mielenterveyden puitteissa, että sitten rupeaisi ihmiset karsastaa ja että sä et kelpaa ja sitten jätettäisiin ulkopuolelle. Niin se on ollut mun suurin pelko. Mut se on mielenkiintoinen ammatinvalinta sulla siinä mielessä, jos häpeä on tämä juttu ja sitten tekee stand-up-komiikkaa. Joo. Ehkä se on myöskin sellaista ollut semmoista niin kuin hyväksynnän hakemista ja silleen, että mitä mulla niin kuin perhetaustana on silleen, että miten mulla niin sanottu kahlitseva häpeä on syntynyt. Tämä on se asia, mistä mä niin kuin puhun noissa koulutuksissa ja noissa puheseteissä. Niin on sillä lailla, että jos syntyy tai kasvaa semmoisessa ympäristössä, jossa ei niin kuin saa semmoisia niin kuin emotionaalista tukea tai niin kuin, että omille tarpeilleen vastinetta ja et meillä on niinku tosi kiva perhe ollut, mutta et siellä on niinku varjona ollut se, että niinku isän alkoholismi ja kyllä niinku monilla koomikoilla on se, että löytyy sitten perheestä tai historiasta semmoisia niinku haastavia asioita ja mulla on sitten huumori muuttunut semmoiseksi, että se on ollut semmoinen niinku turva ja se on ollut semmoinen defenssi ja se on ollut semmoinen käsittelytapa, että mä en niinku ihmettele sitä, että musta on tullut koomikko, koska se sopii vähän siihen, niin kuin, siihen kaavaan. Mutta onhan se siis ihan todella perversia ajatella, että on se sitä häpeää ja laittaa itsensä haavoittuvaksi alttiiksi joka kerta tuonne keikalle. Mutta ehkä se palkinto on sitten siitä aika suuri. Ikä on tullut sen verran ja on tullut perspektiivejä ja on ollut ammattiapua, niin kyllä niin kuin koen, että mä en niin kuin mene rikki noista keikoista ja sille, että en sitä sano, etteikö mua kiinnostaisi ollenkaan, menisi niin kuin huonosti, mutta et ylipäätään se, että mä tässä sun miljoonien kuuntelijoiden podcastissa pystyn 10 niin miljoonaa. Nyt se just nousi. Joo, tämä on niin hyvä jakso. Joo, aivan ja hyvä, ja kun tämä ei ole tullut vielä edes ulos. Niin. Niin kyllä se niinku kertoo jostain sellaisesta niinku eheytymisestä ja silleen niinku uskaltaa olla oma itsensä. No. Mutta se on jäänyt mun aina suurin pelko stand-upissa, mikä mun hävettää, niin mun tulee fiilis, mitä jos ne nauraa mulle niinku väärällä tavalla. Joo. Se on mun se kaikista kauhean, että ne on silleen, niinku, eikö toi tajuu? Niin. Ja sitten ei kyllä mä tajuu, että tämä menee huonosti. Joo, kyllä se. Tiedän tuonkin tunteen, niin. Mutta on se sama, itse kärsin siis täysin niin kuin uskomattoman huonosta itsetunnosta. Ja sitten se on niin hassua kanssa se sama, että sitten kuitenkin on jotenkin kaikki, miten sä oot niin itse varma? Mä oon se, en mä oon näyttelijä. Niin, en mä oo. Mä oon tässä näin niin kuin vaan oon ja jotenkin. Että mä vaan haluan, että rakastatte mua. Niin. Niin vitun surullista myös sama.
Mutta kyllä mä haluaisin uskoa, että siinä myöskin on sitä niin kuin aitoa, sitä itsevarmuutta ja se tulee nimenomaan kokemuksen myötä ja on niin kuin se, että pystyy lukemaan tilannetta, niin. Ihmisiä, energiaa ja luomaan. Joo, ja ollaanhan me lavalla itsevarmoja, se täytyy sanoa. Siis, just siellähän se hetki on, paitsi sitten kun ei olla, no sitten se meneekin huonosti. Mutta niin kuin tai mä oon ainakin huomannut, että sitten jos sitä rupeaa epäilemään. Oh. Te vedätte siis, sä teet koulutuksia, tai siis noita puhuja. Se on niin kuin sitä viestintää, mitä sä just sanoit, että viestinnän hommi, niin ei ole häirinnyt kyllä koomikkous siinä varmasti. Ei kyllä. Niin mulla on siis puheviestintä, se tutkii vuorovaikutusosaamista eri konteksteissa, niin siitä on ollut kyllä tosi paljon hyötyä, niin kuin, että ymmärtää teoriatasolla. Tuollaisia, vaikka niin kuin esiintymistilannetta tai sitten, että ryhmädynamiikkaa ja miten just esimerkiksi MC-duunissa, että meidän pitäisi ehkä luoda semmoinen yhtenäisyyttä sinne yleisöön tai että mitä siellä mahdollisesti tapahtuu, niin kyllä siitä on ollut hyötyä ja sitten mä oon opettanut vuorovaikutusosaamista ja puheviestinnän tuommoista peruskursseja niin kuin aikoinaan Laajasalo-opistossa ja nyt mä olen viime syksynä olin siis tuolla taideyliopistolla on ollut, siellä on ollut noita ohjaajia ja käsikirjoittajia ja tanssijoita, niin on käynyt muutamia kursseja vetää siellä, niin se on ollut tosi, tosi makeeta ja siis niin kuin pelottava älykkäitä nuoria. Joo. Mutta niille tekee hyvää siis kyllä se niin kuin aidosti tuommoinen, niin kuin koska, no joo. Okei. Okay. En mä tiedä, itse käynyt sen koulun ja jotenkin niin kuin muistan vaan, että vaikka kuinka ollaan ja käsitellään ja puhutaan työksemme, niin silti mä oon huomannut, miten helvetin vaikeaa se kommunikaatio sitten kuitenkin on ja miten paljon siellä tulee väärinymmärryksiä ja kaikkea. Ja sama on mun mielestä koomikoidenkin kanssa vähän semmoista. Eikö sä sanoit jotain sitten on silleen, niin, ja vähän päästä niin kuin kahden kuukauden päästä on silleen, sä sanoit silloin kerran kilahtaa näin. Kilahtaa joku mese-viesti, että joo. Mitä tapahtuu? Joo, mutta siis Simo Takasen kanssa te vedätte niitä oikein enemmänkin. Joo, siis meillä on tämmöiset nolot nimet, kun Simo puhuu epäonnistumisesta, mä puhun häpeästä, niin meillä on tämmöinen kuin Moka Simo ja Häpeä Helena otsikolla Hei hei häpeä epäonnistumalla voittoon. Niin tämä on parin vuoden takaa me niin kuin bondattiin silleen, että meillä on niin kuin jotain yhteistä näissä meidän jutuissa, että ehkä voitaisiin tehdä jotain kimpassa ja sitten siitä syntyi tällainen. Että me tehdään yhdessä, mutta sitten molemmat meistä tahollaan tekee niin kuin näiden aiheiden parissa. Nyt me ollaan sit aloitettu yhteistyö tuon Hidasta elämää kanssa, joka on tässä teidän naapurissa, niin sinne blogitekstiä ja sitten meillä on semmoinen kirjeprokkis heille tässä menossa. Niin se on ollut tosi, tosi kivaa, koska toi puhujasetit, niin ne voi olla aika silleen yksinäistäkin hommaa ja silleen, että mä oon niin kuin vielä tosi alussa siinä, niin sitten on ollut kivaa saada tuommoinen amerikkalaisen jalkapalloa pelaavan olkapää. Mä oon tehnyt Simon kanssa paljon töitä ja siinä on kyllä sellainen, että siinä on jotenkin ihana, kun hän on jotenkin, musta tuntuu, että kaikki sujuu. Joo. Ja se on hirveän rauhallinen jotenkin sellainen, vaikka onkin ihan vitun kova mokailee. Mutta, pointtina on se, että se saa vakuutettua munkin, että kaikki menee hyvin. Joo. Ja vielä mainittakoon se, että on superkivaa, että meidän energiat on aika samanhenkisiä. Että sitten jos ollaan tehty kimpassa, että kun on silleen, että toinen vetää puoli tuntia, toinen puoli tuntia, niin sitten, että siihen ei tule niinku semmoista hirveätä käppiä siihen niinku energiaan ja silleen tosi erityylisiä. Että molemmat meistä on aika tämmöisen niinku tavan talliaisia, mutta silleen, että me ollaan aika hyvin improomaan ja nappaan niistä tilanteista kiinni, koska Simokin kun tekee paljon juontotöitä ja MC-hommia ja tälleen. Niin. Joo, mä en enää nyt Simoa. Mä yritän myyä Simoa selkeästi sulle. Ei sun tarvitse myydä Simoa. Mä aina voin harmittaa, että mä en nykyään jutella hänen kanssa enemmän, vaan pari tuntia sekä keväisin että syksyisin, kun käyn vaihtamassa rengasmestareilla autoni renkaat Simon firman. Blim, blam. Oh, se rengasmestari. On. Hyvä, että sanoo joku ihan väärän firmankin vielä. Niin. Sitten se on aina hauskaa siellä. Jutellaan ja juoda kahvia ja sitten kuulen hirveästi, miten se hellu nyt taas häpeä. Niin, no sehän niin kuin häpeä. Mutta yritän olla häpeämättä. Siis pakko sanoa tähän, että se oli joskus, oliko se 2020 sitten niin kuin Kaisa, Pylkkäsen Kaisa niin kuin sano mulle, että siis Helena, että sä niin kuin koulutat häpeästä Suomessa.
että sulla ei varmaan ole duunia, että eikö suomalaiset osaa hävetä jo ihan riittävän hyvin, niin tuo oli niinku hauska pointti siitä, että sitten niinku, et nimenomaan puhun siitä ja koulutan siitä, että ei tarvitsisi hävetä. Niin, ja miten se työsarkaa riittää. Niin, niin että nähtäisi se sellaisena asiana, että mitä voi sitten taututtaa, että voisi elää niin kuuluisaa oman näköistä elämää. Että ei antaisi se häpeä torppailla. Niin. Se on paras neuvo, mitä mä oon kuullut ikinä. Sen sanoi mulle yksi tyyppini. Sanoi, että sun pitää elää oman näköistä elämää. Okay. Se on jotenkin ihan mahtava. Okay. Nyt mä vaan tiedän, minkä näköistä se on. Niin, no, mutta se löytyy. Tässä on onneksi aikaa ehkä selvittää. Hei, Heikki, kroppa kertoo, että sua ahdistaa jossain tai jotenkin silleen, niin sit sä et, jos asia ei tunnu kivalta. Vitsi, sulla oli mahtava ilme. No eikö mä rupesin miettimään, että miksi mä maksan terapiasta? Mä voisin vaan pyytää sua vieraaksi tänään. Niin, mutta se, ei tämä ilmasta olisi sitten. Ai niin, totta, mutta mulla on 10 miljoonaa kuuntelijaa. Eikö siis, Heikkihän otti mut tähän podcastiin, kun mä laitoin viestiä tarjosin. Niin todellakin sä niinku, monta tuntia voit puhua. Joo. Ei, mä otin sut tähän podcastiin, koska se oli niin hyvä keikka silloin viimeksi, että mä tajusin, että herranen aika nyt täytyy. Ja kyllä mä tiesin tämän häpeänkin. Niin kuin, ja, joo. Ja mä olin jotenkin sille, että nyt täytyy kyllä keskustella. Mutta sulla on tuossa, pitäisikö hävetä soologi? Joo. Onko se näitä, tämä kuulostaa nyt, ei ole tarkoitus, mutta onko se näitä monia korona-apurahasooloja alun perin? Ehdottomasti. Joo. Mä ajattelin, että metsä siihen, mutta mä haluan nähdä sitä aavistuksen myös sellaisena, että on niinku taiteen siis edistymiskeskus, että se on niinku jollain tavalla noteerannut. Että ainakin kun mä kerroin yhdelle mun vanhalle opiskelukaverille, joka on sitten tulossa katsoa tätä sooloa, niin sitten mä sanoin, että joo, että se oli niinku tämmöinen taikea juttu, niin se oli ihan... Oletko saanut sellaisen? Niin sitten mä olin silleen, että joo, että ihan sama tulee säälistä tai koronasta, niin mä oon saanut yhden ihailevan katseen. Niin, joo, se linkittyy siihen ja mä oon tehnyt sen kerran tuolla All Female Paneelin tuottamalla naistenpäivän komikkafestareilla. Se oli maaliskuussa 9.3. Ja nyt on tulossa Bottalle samaiseen paikkaan, niin sinne Tinasaliin kolmanteen kerrokseen niin 12.10. Okei. Okay. Mikkelissä 19.10. ja 9.11. tämän Rain hallinnoimalla Porvoon Paahtinoilla, joka on Porvoon paras stand-up-klubi ikinä. Ja ainut. Hei, riippuu mitä markkinoi. Reina on aina haukku, kun se ymmärrä. Niin. Mutta siis, ja sitten niin. On seuraavan vuoden puolella, menkäämään Oulussa ja Turussa. Tässä tulee ihan hirveästi nyt niinku päivämääriä, niin mistä nämä meidän... www.helenapullonen.com. Helena Pullen. Pollanen. Mä ajattelin, että se oli kuin, että sä oot ratkaissut sen, että kun ei voi laittaa öitä, niin se on Pullen. Joo, mun äiti on ratkaissut sen omilla Gmail-tileillä. Näitä mä muistan. Mä kerroin kesän. Kerran ne. Voitko sä kertoa, että se oli niin hauskaa? Äitille terveisiä. Lähetä rahaa. Niin, jos et lähetä rahaa nyt, niin mä kerron nämä jutut. No, ei tullut tilille vielä. Nyt kerron. Ei ole kolahtanut. Siis mun äiti on superihana ja semmoinen energinen erityisopettaja. Ja sitten, mutta hänellä plus sitten olen huomannut, että myös monilla muilla ihmisillä unohtuu salasanat. Mm-hmm. Ja hän ei ole sitten kysellyt niin kuin jostain Google-tuesta, että mikä hänen salasana olisi, vaan hän on aina luonut vaan uusia tilejä. Että siellä on ollut sitten tuula.pollanen ja sitten on ollut niin kuin, hänen toisella nimellä lea.pollanen@gmail.com ja sitten on ollut jotain niin kuin t.pollanen, jotain tämmöistä. Ja sitten viimeisin on ollut se tuula.plun. Noniin, et lähettänyt rahaa. Eikö sinulle joutunut selittää sitä jollekin, että sähköposti osa? Joo, sitten on aina niin kuin, että mihinkä se laitetaan sähköpostia. Tuula.plun, eli pöllänen, mutta ilman ötä tai aata tai tiedätkö, pelkkä plun. Joo, siis joo. Onneksi hän on erityisopettaja. Joo, nimenomaan. Hän on Special Forcesin kanssa siellä. No, mutta Elena Pollanen.fi löytyy kom. Kom. Nyt sä olit suoraan niin kuin, joo, shame. Shame is shit. Should I be ashamed? Joo, sieltä löytyy. Onko sulla joku komedia muisto? Sellainen, mikä on tehnyt sun merkittävän vaikutuksen. Ja sanoisin ehkä tämmöinen, se on ollut hyvin kasvattava. Mm-hmm. Ja mä olin 2018, niin
pyörin jonkun verran Lontoossa, kävin katsoa siellä klubeja ja kävin tekemään niin kuin tämmöisiä niin kuin treeniklubeilla ja halusin vähän oppia. Oliko sulla silloin siis mielellä myös, että se ihan menisi ulkomaille tekemään niin kuin pysyvästi? Tai siis tämmöinen, että ei pysyvästi, mutta ajattelit sä, että se voisi olla semmoinen ihan mielenkiintoista? No siis ajattelin semmoista, että se niin kuin pakottaisi ehkä kirjoittamisessa sellaisen, että ei voi tyytyä sanaleikkeihin. Niin, että semmoiseen, että saada niin kuin, vitsiä kulkemaan. Et toki niin kuin kiinnosti myös, että mikä olisi niin kuin semmoinen niin kuin seuraava askel. En sano sitä, että Suomessa olisin päässyt vielä sellaiseen, niin kuin, missä minun kuuluisi olla. Mikä olisi semmoinen niin kuin tavoite, että sitten semmoista niin kuin välipotkua siihen tekemiseen, että säilyy niin kuin semmoista niin kuin motivaatio ja mielenkiintoa. Siellä Lontoossa niin osallistui myös niin kuin muutamaan stand-up-kisaan, yhteensä 4. 2 niistä meni silleen hyvin ja 2 niistä oli tosi kasvattavia. Ja kun sanon kasvattavia, niin tarkoitan pitkin vittuja. Joo. Toinen oli niin kuin Comedy-storeissa, siellä oli tuo Kong Show. Joo. Ja ootko sun kertojille kertonut, tai kuuntelijoille kertonut, mikä on Kong Show? En varmaan ole, kerro sä. Kerro sinä. Okei, Kong Show on siis sellainen, en mä tiedä. Ei vaan, siis se on sellainen, että niin kuin yleisö päättää, että siellä annetaan yleisölle valtaa ja usein niitä on 3. Ja sitten kun he kyllästyy, he nostaa jonkun lapu ylös. Joku 3 lappua ylhäällä, niin Kong Show ja se on siinä. Ja erityisesti nämä Comedy Storen Lontoon, mä oon kuullut niistä, niin nehän on niin brutaaleja, että ne ei kyllä kuuntele hetkeäkään. Joo. Juuri näin, että siellä oli aika silleen se illan MC provosoi porukkaa, että sitten niin kuin alkaa brutaaleja ja näin poispäin. Ja siinä iltana oli varmaan niin kuin vähintään 15 koomikkoa, osa on niin kuin enemmän tehneitä ja vähemmän tehneitä, vähän niin kuin Suomessakin stand-up-kisoissa, että porukka ehkä saa jotain seuraavaa askelta ja boostia ja toivoo, että tulee nähdyksi. Ja sitten siinä iltana meitä oli naispuolisia koomikoita tasan 3 ja mä olin tokalla puoliskolla esiintymässä. Mä olin mun paikallisen ystävän kanssa katsoa niin kuin siinä yleisön puolella sitä ekaa puoliskoa. Ja sitten tämä porukka, ne ei ollut ihan hirveän fiiliksissä niistä naispuolisista. Ne oli hyviä, mutta kun ne puhui sinkkuudesta, niin jengi oli No, minä ajattelin, että tämähän on mahtavaa, koska minun ensimmäinen vitsini on sinkkuudesta. Ja sitten mä niinku rupesin miettimään, että pystynkö mä aloittamaan jollain toisella tavalla. Ja mä totesin, että mulla ei ole mitään semmoista lyhyttä tai silleen, että mä pystyisin jotenkin niinku myymään itteni. Ja sitten jollain muilla klubeilla, niin se oli toiminut tosi hyvin. Ja sitten mä pääsin sen matskuun ja sitten mä olin vaan, mun on niinku pakko vetää tämä. Ja sitten mä menin lavalle ja se oli niinku heti vähän, ja jengi ei malttanut kuulla. Ja sitten tulee lappua ja toista lappua. Mä en siellä todellakaan pitkään ollut siellä lauteilla. Ja tässä oli tämä niinku kasvattava kokemus, niin oli silleen, että Et mä en niinku enää ikinä edes Suomessa aloita keikkaa siitä, että mä oon niinku sinkku, vaan niinku mä oon silleen, että mä oon parisuhteessa, vaikka mä en edes ollut. Ei vaiskaan, siis aloitin epätoivoisen etsimisen, no, ei vaiskaan. Mutta siis se oli niinku semmoinen, että et mun on niinku pakko löytää jotain muuta mielenkiintoista itsestäni tai jotain semmoista, että minkä näkisi hauskana, että ehkä toi sinkkuus ja nainen ja bla bla, että tää on niinku nähty, että tää ei ole niinku... Että se on has been homma. Niin se oli mulle sellainen, että piti käydä Comedy Store lavalla silleen, että mä oon aloittanut eri läpille. Ja... Kaivaa syvemmältä sitten. Joo. Niin kuin, joo. Mutta siis noi on ihan kamalia. Kong Show Suomessakin. Siis mä muistan aina, että mulla oli vielä ollut se vuosi. 2012 oli sitten se kamala vuosi. 2011 mä voitin kaikki kisat, myös Kong Show. Sitten mä menin 2012 keväällä, olin siellä Tomaatteja Hämeenlinnassa. Ja mä muistan, mä en tiedä miten mä sinne niin kuin lähdin sun muut, mutta mä muistan vaan, että mä ehdin sanoa just joku 2 lausetta, mä näin eka lappu nousi, jotenkin oho, toinen lappu nousi. Mä olin siellä, no nyt ei vielä sitä kolmatta, en ehtinyt lausetta edes loppuun, niin 3. lappu nousi. Ja mä muistan, mun aika oli siis, mä olin ainut, joka ei selvinnyt läheskään edes minuuttia. Ja mä muistan, se häpeä oli kyllä hirveä. Sitten mäkin olin vielä se, että niin mun ei olisi kannattanut ikin tulla tänne. Mä olin jo voittanut ja mä muistan, että sitten jotenkin tuntui, että kun kaikki kollegatkin katsoo sääliä jotenkin. Joo. No onhan siellä, oi vitsi, mun sitä Haapala voitti sen silloin Tommi Tuomisen kanssa. Sekin oli vielä, on kyllä, jos et säkään pärjännyt, niin on kyllä tosi brutaali meininki. No hitto, mitenhän mulla käy? Ja sitten se meni heti 5 minuuttia. Nimenomaan. Ehkä
niissä paperissa lukee, että Heikki, we love you. Niin ehkä se Heikki, oli jo jengi tajussa niin, väärin. Niin, nyt lähdetään kaljalle. Mä olen jostikin, en siis puolustu, että tätä, tämä oli ihan omaa, mutta joskus mä oon katsonut myös, että miten ne MC toimii niissä. Kun jos liikaa tulee silleen, että ahaa, tässä on päässyt liian pitki hyviä aikoja, niin ne tulee sinne välissä on silleen, että hei, olkaa rajumpia, olkaa, ette kuuntele yhtään sitä silleen. Niin, mutta nyt on just mun vuoro, että miksi sä just niille sanoit, tiedätkö? Joo, ja tuossa tulee myös tämmöinen niinku ryhmäpaine niinku muulta, että joo, vaikka se tyyppi on niinku, että tykkäisi, mutta sitten jos yksikin huutaa se, sille lappu, niin se tulee silleen, että se ei ole auta. Mutta on se, sitä mä oon yrittänyt sanoa nyt, kun niitä bongshoit tässä työtä. Sä olisit vetänyt 7 minuuttia ihan helposti siinä, jos ei olisi niinku rikottu. Jos en olisi kukaan nostanut niitä lappuja, niin mä olisin voinut vetää 7 minuuttia. Niin, todellakin. Jos kaikki olisi tykännyt, niin mä olisin voinut vetää. Niin. Mutta täytyy sanoa kyllä aina niin kuin, tätäkin kuuntelee monet koomikot, aloittelevammat koomikot, niin Kongshowt on oikeasti vaan peliä. Niillä ei ole mitään tekemistä siis aidosti. Siis on totta kai, eihän niitä nyt kukaan huono varmaan voita, mutta siis tarkoittaa, että siinä, että vaikka ne laput nousissa, voit olla silti ihan hyvä ihminen. Enää mulla on 100 000 kuuntelijaa tämän jälkeen. Se oli sun komedia muisto. Mm. Se oli hyvä muisto. Mitä sä halusit suositella? Me aloitettiin tämä podcast silloin koronakurjuudessa ja sitten me aina kyseltiin, että mitä voisi suositella meidän kuuntelijakatselijoille. Että, niin onko sulla jotain suositeltavaa? Mä suosittelen lemmikin hankkimista. Lemmikin hankkimista? Okei. Okay. Onko sillä väliin minkä? Ei silleen, mutta sellaisen, jonka pystyt handlaamaan. Että, niin, että ei karhua. Ei kannata ottaa niin kuin, vaikka boaa, jos pelkää tai jotain semmoista. Niin, tai, niin kuin, onko sulla lemmikki? Joo, meiltä löytyy semmoinen pieni koira. Se tuli mun niin kuin puolison mukana ja se on, se on semmoinen rescue-koira. Se on tullut 5 vuotta sitten Espanjasta ja on niin kuin kadulta löydetty. Ja minkä ikäinen se sitten on? Se on noin 10-vuotias. Niin, se on noin 10-vuotias. Mutta suosittelen siinä lemmikin hankinnassa pientä semmoista niin kuin tutkailua, että minkälaisia luonteita niillä on ja mikä sopii sun arkeen ja näin poispäin. Mutta tässä koktailissa on niin kuin erilaisia rotuja, niin sieltä on niin kuin ehkä kaikkein paskimmat tullut. Joo, tälle, niin kuin, Elmo on ihastuttava koira täysin, mutta ei ole ehkä silleen, niin kuin, että jos itse hankkisin koiraa, niin se, että Elmo esimerkiksi, niin kuin se on maailman laiskin lenkkeilijä, ja sitten kun ihmiset on silleen, että ihanaa, kun on hankkinut koiraa, niin tulee liikuttua. Joo. Niin mä kun olen hankkinut Elmo, niin mä olen lihannut 6 kiloa. Tai kun Elmo tuli mun elämään. Niin kannattaa tutkailla, että mikä se olisi siihen omaa elämää hyvä koira. Ja myöskin sitten niin kuin ehdottomasti suosittelen rescue-koiran hankkimista, koska tuolla maailmalla on paljon ihania koiria ilman kotia. Niin kuin Elmossa kuitenkin, niin mun mielestä on tosi jännää, että unohtaa sitä historiaa, että hän on kuitenkin löydetty kadulta. Ja. Hänellä ei ole ollut kotia. Niin hänestä on tullut aika nirso, että ihan kaikki ruuat ei kelpaa ja on niin kuin, ei ihan suostu kaikkialla, ei koiranpeti ei, että hän käyttää niin kuin minun otsaa tyynynä ja itse asiassa istuin paikkana ja muuta näin poispäin. Niin että se on niin kuin, tekee mieli välillä niin kuin on silleen, että ymmärrät sä, että sut on pelastettu. Joo, ja mä oon nyt tullut kanssa sua niin kuin hoitamaan. Myöskin silleen, että kun Elmolla on korvien kanssa vähän haasteita ja häntä käytetään niin kuin korvalääkärissä, niin hän on ihan saakelin vihane siitä, että hänet on sinne viety ja lasku on ollut 350. Joo, mutta ehkä se eli semmoista jetset-elämää kaduilla, eihän me tiedetä. Ehkä sillä oli joku ranskalainen Michelin ravintola siinä, tiedätkö, joka antoi hänelle tähteitä. Ja... No, se on jostain niin kuin Marbellasta, niin se on se parempi se alue. Se on se rikkari. Se on niin, mutta mä veikkaan, että se on ihan puhdas fugelainen, koska sillä on niin kuin alapureita, että se on ollut vanha tölkiaukas. Se on vanha juoppa oikeasti. Se on hirveä juttu Fugessa, kun siellä luonnollisesti on paljon suomalaisia sun muut, mutta mä kuulin tämmöisen jutun, kun silloin kun oli siellä, niin kun siellä oli nämä, no säkin oot ollut Fugessa keikan paljon, niin tai en mä koulut kahdesti, mutta, niin kuin, mutta se oli niin hyvä, kun siellä on niitä... Kimmolle terveisiä. Niin, Kyttälän Kimmo, Atletikuu. Kuu, parasta ikinä. Parasta ikinä. Kimmo laittoi just jonkun mainosvideon. Kyllä Kimmokin, mäkin muistan, kun se oli... No, ei se tätä kuuntele, mä muistan, kun mä oon tutustunut siihen 90-luvulla, kun se oli semmoinen, tiedätkö, semmoinen niin kuin tikun kapu, semmoinen, tiedätkö, ja pukeutui aivan helvetin kireisiin, tiedätkö, semmoisen 70-luvun niin kuin parittajaluukki, ja kun se meni, se oli semmoiset kippuraviikset, ja mä jotenkin muistan myös, että on kuulee jätkä ikinä, kyllä. Se oli siis Kaljupodarimme Kimmo. Kyllä, Kaljupodarimme Kimmo, joka on, niin se oli ennen, Kaljuhan oli silloinkin, mutta niin kuin sellainen, että jossain vaiheessa keski-ikä sai kiinni. Okei.
Ai kauhean, ei terkkuja Kimolla. Mutta niin Fugessa kun saa näitä, sielläkin on näitä tietysti niin kuin ruokajonopaketteja niin kuin muuallakin. Ja sitten Espanjassa ajatellaan, että viini on elintarvike. Niin sitten jotkut suomalaiset, vielä vissiin turistit, oli käynyt jonottaa niitä paketteja, heittänyt kaikki ruuat helvettiin, mutta ottanut ne viinit. Ja sitten niitä löytyy nyt ylättyjä, että mitä ihmettä. Olen sitten nyt voinut. Ja todennäköisesti nimenomaan turisteja vielä. Että niin kuin olette itse, että muuten voi juoda kyllä 6 euron tuoppeja, mutta sitten ei nyt saada ilmasta viiniä. Joo. Tänään. On mahtavaa. Ollaanko me käsitelty sun mielestä kaikkea? Onko meillä vielä jotain, mihin sä haluaisit puuttua? No siis, mä en tiedä. Mä oon ainakin viihtynyt hirmu hyvin, niin mä voisin Heikki sun kanssa jutella vaikka kuinka pitkään, mutta mä huomaan, niin, että toi on varmaan semmoinen korrekti tapa, että ei, aika. Kiire aika ei ole, kiire ei ole. Voidaan jutella vaikka mitä. Mm. No, mä voisin mainita pari sanaa All Female-paneelista. Joo, ihan ehdottomasti. Se oli mulla täällä kanssa. Okei. Okay. Mutta mä en jostain syystä puhunut siitä. Joo, kun et halunnut. No ei kiinnosta noin naisten jutut. Niin, no on söpöä, kun ne nyt yrittää. Tuli häpeä tästä. Joo. Joo. Muutama sananen siitä. Maaliskuussa ollaan tuottamassa jälleen noita naistenpäivän komiikkafestivaaleja ja et sinne saadaan taas uusia sooloesityksiä ja sitten siellä on perjantaina tulossa tämmöinen yllätysilta. Se on siis koko viikon kestävä ja sitten meillä on tämmöinen Muija-maraton, jossa esiintyy 15 naispuolista koomikkoa. Ja se on semmoinen 3 tunnin show, niin nyt me viedään se vähän isompaa saliin, että se tulee Apolloa. Okei. Et se on niin kuin makea juttu. Et siellä on just Helit ja Krisset ja kumppaneita, niin se on niin kuin makea juttu. Ja itse pyörin siinä taustajoukoissa ja toki myös lavalla. Ja meillä on 3.11. on sitten tuolla Pottola keikka sen kanssa. Ja mä oon tosi ylpeä meidän promokuvista ja... Joo. Mutta All Female Panelilla on aina ollut hirveän hienot promo. Se on niin kuin alusta lähtien. Siihen on panostettu. Joo, kiitos. Joo. Mä sanoin Simolle, että paljonko toi niin kuin kuva maksoi. Niin sitten, että kun se oli silleen, että joo, että on varmasti, että on se arvona. Ja sitten kun mä sanoin, että no, että siihen meni ehkä 1,5 tonnia. Se on, että ei se ole niin, ei se kyllä niin kallis. Ei se niin arvokas ole. Mutta joo, siis mä oon niin kuin tosi tyytyväinen silleen, että siinä on semmoinen niin kuin hyvä meininki ollut ja mietitään sitten vähän, että milloin seuraavat. Ehkä ne tulee ensi vuoden puolelle. Mm. Mietitään teemaa sitten. Ja, joo, joo, joo. Ja kaikki rakkauden propsit ja niin kuin meidän nelikolle Inka Valimalle, Johanna Tohnille ja Saana Peltolalle, että tämä on, tää on erityisen kiitollista ja kivaa saada tehdä tolleen niin kuin tietyssä porukassa keikkoa. Eikö se ole kiva? Mun mielestä se on tavallaan siistiä, että kun tämä on kuitenkin aika yksinäistä puuhaa niin kuin monesti, niin sitten on aina välillä kiva, että on tuommoinen niin kuin jengi. Niin sullakin on ollut useampia. No on joo, mutta sitten jotenkin aina ne vaihtuu, mutta niinku onhan sitten tietyt tyypit, kenen kanssa aina palaa. Ja sitten tietysti niinku just se Kallio Comedy Bulaketin porukan kanssa jotenkin niinku huomaa vaan, että onhan se niinku kiva. Niin, on silleen, vaikka koomikot on oikein mukavia ihmisiä, ja silleen, mutta osa näkee tosi harvakseltaan ja sitten on niinku päkkärillä vaan silleen vähän niinku hei moi hei ja kaikki keskittyy setteihinsä ja sitten on silleen, no viittikö häiritä ja ainahan minä häiritsen ja sitten mä tajuan pitää turponi kiinni ja näin poispäin. Niin sitten sit on niinku huomannut sen, että on silleen niinku erityisen niinku rentoa sen puitteissa, kun tietää toisen niinku valmistumistapoja ja sitten tavallaan tietää sen shownkin, että tuntee niinku toisen matskut ja silleen, että minkälaisen niinku kokonaisuuden pystyy tarjoamaan porukalle. Ja. Niin se on kyllä niinku kivaa. Mutta www.allfemalepanel.com taitaa olla tämäkin. Tämäkin on, totta kai, koska se on englanniksi. Yes, totally. Ja sitten Helena, boom! Joo, .com. No ei, kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia tästä. Oli kiva, kun tämä onnistui. Kiitos Heikki, ja tämä on ollut ilo. Hyvä, ettei hävetä tämä sitten. No katsotaan sitten. Niin, katsotaan sitten, mikä sitten on. Oli ihanaa, että mulla oli äiti, joku jos äiti suuttu mulle. Niin tästä oli äiti, mä olisin, että herran näkö, ollaanko nyt puhuttu, ei, just nyt tulee uutena sinne. Ei. Joo, totta, hän... mutta Helena äidille, Tuija, blum, niin mä painostin tähän, että siis tää oli tämmönen ryhmäpaine ja Helena rakastaa sua. Just näin. Kyllä. Mutta hänellä on niin sanotusti reservissä, niin kuin on tämä termi käyttö, niin 3 muutakin lasta. No nimenomaan, ne ketkä ei hävetä niin paljon. Se on jännä. Mutta hei, tämä oli meidän. Kiitos Helena, kun tulit tänne näin. Ja tämä oli meidän Vitsit sikseen podcastin tämä jakso. Niin nähdään taas seuraavan jakson parissa. Kiitos.